Tervehdys. Tammikuun siirtoikkunassa onkin ollut vilkasta, sillä tähän mennessä pelipaikkaa ovat vaihtaneet ainakin Donald Trump, Aleksei Navalny ja jääkiekon maailmanmestaruuskilpailut. Aleksei Navalny saapui Moskovaan ja se on herättänyt Suomen valtiojohdossa pientä kiistelyä siitä, että kuka saa twiittailla ensimmäisenä. Venäjän valtiojohdolle asia ei ole kummoinenkaan ongelma, sillä Venäjällä on päätetty, että Navalny on ei kukaan, tai oikeastaan hän ei ainakaan ole siis oppositiojohtaja. Ja miksi olisikaan, kun ei ole päästetty muutamaan vuoteen vaaleihin ehdolle. No, edellisen kerran, kun ei kukaan saapui maanpaosta Venäjälle, se oli huhtikuussa 1917, ja ei silloinkaan vissiin tapahtunut oikein ei mitään. Niin että kannattaako siitä nyt sen kummemmin twiittailla? Sanotaan, ettei televisio tee enää tähtiä, mutta ainakin sosiaalidemokraattien nouseva tähti, Jyväskylän tohtorikoulutettava Jani Kokko, siis tämä niin sanottu tennaripoika, on saanut loistaa Yhdysvaltain vallanvaihtoa koskevissa televisiokeskusteluissa. Voi olla, että Muuramen kunnanvaltuutettu, joka viime eduskuntavaaleissa sai 1100 ääntä, moninkertaistaa äänimääränsä seuraaviin vaaleihin, jos tahti jatkuu, ja ehkäpä tämä Euroopan neuvoston alueiden kongressin jäsen nähdään vielä valtakunnan politiikassakin, jos ei vaalikaranteeni yllätä. Karanteeneista puheen ollen, nyt on kulunut 5,5 kuukautta siitä, kun koronaministeri Krista Kiuru pani rajoilla kovat piippuun, ja saattaapa olla, että ehkä jo ensi viikolla saadaan Suomen rajoille tiukennuksia ja kenties jopa vapaaehtoiset koronatestit, vaikka Kiuru toki puhui silloin elokuussa pakkotesteistä ja pakkokaranteenista. Nyt kun koronarokotusvauhti tai ainakin rokotteiden saatavuus tökkii, on herännyt ehkä ihan aiheellisiakin kysymyksiä rokotusjärjestyksestä. Esimerkiksi Vasemmistoliiton eduskuntaryhmän puheenjohtaja Paavo Arhinmäki kyselee, eikö olisi järkevämpää rokottaa ensin siellä, missä tauti on pahimmillaan, eli Uudellamaalla ja Varsinais-Suomessa. Ajatus kuulostaa ihan loogiselta, mutta ongelmaksi tulee tietysti se, että kun Suomi on mukana näissä Euroopan unionin yhteishankinnoissa, niin koko EU-mittakaavassa Suomeen tuskin tulisi tällä logiikalla rokotteita edes tällä vaalikaudella. No, onhan niitä rokotusjärjestyksiä kaikenlaisia. Esimerkiksi Indonesiassa rokotetaan ensimmäisten joukossa sosiaalisen median vaikuttajat. Ja onhan siinäkin jonkunlainen logiikka, koska heitähän kutsutaan some-influenssereiksi. Kai sekin jotenkin tähän tautilogiikkaan liittyy. Pysykää turvassa.